Turun palo tapahtui vuonna 1827 ja silloin paloi melkein koko Turku Luostarin mäkeä lukuun ottamatta sitä aluetta, joka nykyään toimii käsitöläismuseolla. Kun 1981 on ollut tällainen tanssinäytelmä Televisio 2 ja Tanssiteatteri Raatikon tekemänä, ja sen nimi oli siis Turun palo. Siinä mä innostuin siitä, että mä löysin tämmöisen henkilön kuin Maria Vass, eli Helmannin kapakan piika, jonka väitettiin sytyttäneen koko Turun palo. Mä ajattelin, että tästä täytyy ruveta tekemään tanssiesitystä. Silloin 80-luvulla mulle tärkeää oli, että jokainen, joka katsoi, niin kuin ymmärsi myöskin juonen. Mä aina halusin, että on kolme tasoa, että ihmiset ymmärtäisi joko vaan, että on kivaa tanssia, tai että ne ymmärtäisi juonen, tai että paras kaikista ymmärtäisi ideankin, että miksi se on tehty. Ja nyt mä olen nykyään vähän jättänyt tämän juonen ymmärtämisen kakkossijaiseksi. Tärkeimpänä pidän sitä teemaa ja sitä itse tanssia. Alle 20-vuotiaana niin vauhti oli aika kiva, että oli semmoinen vauhdin tuntu, että mennään. Ja sitten alkoi tulla semmoinen, hei, tässä semmoinen sisäinen muoto, sisäinen maailma tuli niin kuin tanssissa tärkeäksi. Ja sitten tuli tämmöiset dialogi, että kaksi tanssia, mitä me ollaan yhdessä, duetot. Ja nyt mulla on niin kuin se alkanut innostaa liikelaadut. Miten erilaista voi tehdä tällä, tai sitten ihan tämmöisiä.